fiilis, Riina? No, neutraali. Siis, en tiedä, siis siisti päästä nyt sinne kivikkoon, kun se jäi silloin pari vuotta sitten välistä. Ja melkein lunta. Niin, kiva, kiva. Tseppi. Aikaa puoli minuuttia. Pumppaa, pumppaa! Tuli korvanappi äsken tieto, että Piina Possi, eli Raina, Kat 2 yköis muikkeli. Kova, kova. Räkkää! Niin voi tehdä! Mitä sä Riina just teit? Voi tehdä! Riina, Rässi, KSP 24. Eikopä just tossa vähän aika sit sanomasta, että täällä on aika paljon kakkaa täällä radalla. Ja sit mä olin silleen, että ajaa, enpä huomannut, mulla on kengät tän kakkaa. Ai kakkaa! Mä löysin! Noin. Sitten tää on ketjuissakin, niin mä oletan, että tää on tää kakka voitelee silleen näppärästi No niin Lotte, the floor is yours. Okei. 10 voi olla jo. Kas näin tässä ihan normaalit alkuhömpsötykset crossistartista ja niin kuin näkyy, niin mä oon aika nokilla. Tässä on Ervin ja Antti Kuitto ja sitten hänen nimensä tuossa välissä en muistakaan ja Mette Borremans ajaa mun vierellä ja otetaan tämmönen sprinttilähtö. Uskalsin ottaa tämmöisen reippaan lähdön, tässä kuitenkin selkeästi kauden viimeisiä vedetään ja heti lyöään teknisillä asioilla päähän. Tämä ratahan oli kauhean hauska siinä mielessä, että tämä oli niin kuin normaalisti kahtiajakoinen. Eli täällä pohjoispäässä, mistä lähdettiin, niin oli tämä tekniset osuudet ja sitten puolesta välistä etelään oli semmoista helpompaa suoraa ja boing, sinne lähti tuo heittoistuin meikäläisen satulasta ja totesin, että sitä on ihan turha yrittää ajaa tuota kyseistä hiekkaa, se on aika pehmeätä ja syvää. Oli myös suht pehmeä lasku. Sitten, jotta tämä ei olisi niin liian helppoa tämä touhu, niin tässä vielä kuvittelee muistaa, että no niin, nyt pääsee sitten ajamaan, niin täällä on tämä, tulee vastaan radan inhottavin kohta mun mielestä, ihan sama mitä yritti, niin tämä söi aina kaiken vauhdin, ja vaikka kuinka yritti juosta tuohon itsensä niin kuin hirmuisen raivoon, niin siltikään ei onnistunut, ja sitten sen lisäksi lähdetään tämmöiseen loivaan ylämäkeen, sitten on vähän pehmeätä hiekkaa, niin
siitä ei niin kuin päässyt oikein kunnolla liikkeellekään. Ja tässä mulla vähän sutii takarengas ja sieltä Veiko kuittaa ja sitten Ian kuittaa mun virheen. Ianin kanssa meillä nyt muutaman kierroksen verran olikin semmoista kissahiirileikkiä, kumpi ajoi edellä, kumpi ajoi aina takana. Toistaiseksi mun selän takana on vielä kolmas ihminen, jonka kanssa meillä oli kilvan ajoa, eli Ilpo, joka myöhemmin sitten käväsee tuossa meikäläisen eturenkaan etupuolella, jonka kanssa meillä oli kanssa jonkun verran ajamisen tekemistä. Ja tässä nyt sitä eteläpäädyn suoraan. Tämähän oli silleen petollinen, että tämä oli vähän niin kuin loivaa ylämäkeä, ja tässä koko ajan vähän miettiä, että miksi tämä tuntuu näin hankalalta ja vaikealta, kunnes sitten kun ajo takaisin tonne Hyvinkään suuntaan, niin tajus, että siinä on loiva ylämäki lähestulkoon koko matkan. Ja tässä käännytään sitten uukkari takaisin pohjoiseen. Ja mä rupean ottaa tuolla Iania kiinni, Mette on siellä. Ja näyttää siltä, että tuo Veikokin vielä. Mutta Veiko on sen verran voimakas, että hän häviää horisonttiin, eikä hän tämä en saanut sitten enää sen jälkeen kiinni, kun hän sinne katosi. Ja näähän on nämä UGXS-radat useimmiten tälläkin kaudella hyvin merkittyjä, mutta aina on joku pieni juttu, joka sinne rataan niin kuin jää ehkä tarkistamatta tai se jää vahingossa sinne, niin ensimmäisellä kierroksella saattaa käydä vähän putkinäön kanssa semmoinen haaste, että tulee ajettua ehkä vähän huti, niin kuin tässä kohtapuoliin Ianille käy. Hän ohittaa tuossa Meten ja sinne piti mennä vasemman kautta, niin Ian meni oikealle ja mä meinasin seurata häntä takarenkaasta, ja mikä on sitten muistuttaa siitä, että aja aina omaa ajoa, älä ajaa toisen ajoa, eli älä seuraa sitä takarengasta sokeasti. Muuten pääasiassa tämä on nätisti tämä rata joko selkeällä polulla tai sitten on tälle molemmin puolin tuo nauha. Ja nyt tultiin tähän kakkosparkin puolelle. Tämä on joku tämmöinen dirtin jämä. Ja sieltä se Ilpo juoksee mun ohi, kun mä jäin jotain sutimaan, mutta sitten mä kuittaan tässä ylämäessä. Niin tätä dirttiä sitten me ajettiin ylös ja alas muutaman kerran. Tämä oli tosi hauska ajaa. Tässä oli hyppy ja sitten oli useampi bermi, joita oli tosi mukava ajaa. Niistä pääsi kivasti jatkamaan matkaa. Se oli niin vähän semmoista flow-baanaa. Ja tästä lähdetään rataan sitten takaisin alas ja losottelemaan jonkun matkaa ja sitten tulee tämä loppukoukerot ennen kuin päästään vaihtamaan kierrosta. Tässä on tämä seuraava hiekkaosuus. Tämähän on tämä hämäläinen tämän salpausselän juurilla liepeillä olevat paikat, tämmöistä hiekkaharjuu, niin täällä tämmöistä pikkunyppylää ja kuoppaa riittää, niin näitä on tosi hauska ajella. Pinnanmuotoja löytyy monenlaista. Sitten vielä toi puueste ja sitten päästäänkin, ei nyt vielä loppusuoralle, mutta melkein tässä sitten tehdään niin kuin matkaa. Pitäisi työntää kauheasti paukkuja tonne polkimiin ja saa pyörää eteenpäin. Sieltä tuleekin väkeä jo vastaan. Sitten koukataan vielä tonne metsän puolelle ennen kuin saavutetaan toi loppusuora, josta startatkiinkin näin. Ja sitten tuolta satulasta ja
sprintataan. Yritin päästä edellä kulkevan ohi, mutta en päässyt ennen polkua minkäänlaisiin hyviin asemiin, niin näillä mennään. Riina! Annalla UG XS. Vähän salaa toivon, että voisi olla kauden viimeinen. On pudonnut tosta suurimmasta liekistä, eli ei oikein niinku hotsita. Startataan nyt ensin, ehkä se liekki löytyy sieltä. Samalla laillahan mulla oli siellä Lappeenrannassa oli semmonen fiilis. Mut jahka tossa starttiin päästiin, niin kaikki meni ihan hyvin. Tässä järjestytään Annalan Gettocrossin starttiin UGXS:n viimeinen osakilpailu. Ja tähän oli jotenkin vaikea taas. Jälleen kerran jotenkin tuntui, että koko kauten on ollut vaikea lähteä, mutta tuossa oli pidempi tauko edellisestä ollut ja onneksi tämä lähtösentää oli tässä lähellä kotoa, niin ei tarvinnut matkustaa kauheasti. Esittelen mun hienoa durakkia. Ja lähtiöitäkään nyt ei tohon ollut kuin 15 kappaletta, jos en ihan väärin muista. Ja ollaan vahvasti tuolla marraskuun puolella. Niin ehkä kovin liekki ylipäätään oli päässyt meiltä jokaiselta pikkasen hiipumaan. Ja tonne eturiviinhän mä työnsin. Tuossa Ben on mun oikealla puolella, eli kamera vasen. Sikaille kavereille. Ja. Vähän saa jekuttaa, mutta ei kauheasti. 7 pinnan akkut, pitäis riittää. Ei tarvii mitenkään ihan hulluna. Ja ihan normaalit hassuttelut. Starttihassuttelut siellä. Täällä Annalassahan on muutama kerta aikaisemminkin ajettu crossia ja mä oon sitä myös pitänyt vähän tommosena harjoituspaikkana itselle. Siellä on käynyt muutaman kerran tekemässä juttuja, siellä on ihan hyvät puitteet. Tilanne tällä hetkellä Annalan kanssa on se, että siellä on parakit tuolla kentällä ja sinne ollaan rakentamassa luultavasti uutta asuinaluetta, kerrostaloasuinaluetta, niin tämä oli viimeinen Annalan veto, joka me pystyttiin sitten ajamaan. 3 on viivaa tekellä. Ei, vedät mutulla. Tässä se sun aeroasenne ja 20 astetta lisää. Mieluummin liian ylös kuin liian alas. Ota tuo sun tuuliliivi pois, että sä sitä tarvii. Ei, se on sitä 3-ulotteista tunnelmaa, kun se heiluu. Mutta on yksinäinen niin. video. No se on muuten totta. Ja sä annat meille vähän vatteja takaisin. Tässä startissa mun tavoite oli pysyä Pekan, joka on tuolla oikealla laidassa. Näkyy ehkä sininen hiha perässä edes yhden kierroksen verran ja sitten yritin vähän tuossa Benin kanssa. Ben on ollut ainakin aika rajussa kunnossa, niin hänen kanssaan vähän kilpailla. Ja tästä lähdettiin tätä kenttää pitkin ajamaan. Tänne oli rakennettu tämmönen kiukero kuikero ja Pekka ajaa huti. Ja sille me hohotellaan tässä ja hän sitten ymmärtäyskä ja jää odottamaan meitä. Joten siinä on minä ja Ben nokilla. Annalan rata on niin kuin musta mielestä aina superhauska. Johtunee varmaan siitä, että tässä on monia elementtejä ja sit pitää omalla tavallaan myös jonkun verran keksiä niin kuin siihen rataan
juttuja. Ja suhteessa edellisiin tässä on sitten muun muassa noustaan tämä nousu ylös, jonka muistaakseni pääsin kerran ajamalla, muuten joutui kerran potkaseen jalalla ja sieltä se Pekka sitten tuleekin lepattavin tuuliliivein ohitse. Ja Ben ottaa tuosta kärjen. Sitten meillä olisi tietysti voinut olla mukana pikkasen haravia, niin olisi voinut haravoida noita lehtiä ja irtooksia tuolta yläosuudelta pois, mutta kun ei ollut, niin mentiin ilman. Ja täällä sitten mutkitellaan nurtsilla jonkun verran. Tässäkin radassa, niin kuin muissakin UGX ja crossiradoissa, niin on selkeät niin kuin kuumottavat hitit, ja yksi niistä on ehkä tässä. Se on tommonen ihan tavallinen niin kuin, lasku, mutta sitten siinä alhaalla on semmoinen pieni monttu, jossa pitää pikkasen keventää tuota keulaa, niin se ei tule sitten tuommoista OTB-makua siinä. Ja muutama jalkautuminenkin on, ja ihan koska mahdollista, niin jälleen kerran niin on noin portaat otettu ohjelmaan, ja juostaan ne tonne ylös. On tuossa ihan heti Benin kannassa kiinni. Benillä on vielä jalkaa pysyä tuossa keulilla, ja mä yritän pysyä hänen takereen kanssa. Ja tähän nousuun oli yllättävän hankala päästä tuosta juoksun jälkeen. Se koko ajan loivasti nousee. Ja siihen ei meinannut oikein saada vauhtiin. Pekkahan nyt menee näin tuolla omiaan jo, että hän hävisi horisonttiin hyvin alussa. Ja tämän Annalan, koska tämä Annalan muodot on semmoisia, kun ne on, niin aika paljon tämmöisiä tiukkoja kääntymisiä saa tehdä. Ja noin. Siinä on, tullaan tuolle asfaltille, niin siinä on tosi paljon liukkaita lehtiä, jossa mäkin niin kuin kerran ainakin kaaduin, jos ei siihen ajanut varovasti. Ja sitten tulee se toinen varsinainen hitti tähän rataan. Tätä vähän katseltiin, kun tehtiin, lapioitiin vähän hiekkakasaa, joka näkyy tuolla alhaalla. Tässä on tämmöinen semisti kuumottava lasku, mutta loppujen lopuksi sitten, kun sen ajoi, niin ei se ollutkaan niin kuumottava. Ja kolmas selkeä hitti on sitten tonne takas muurin viereen tämä nousu. Pekka taisi tämän päästä kerran ajamalla ylös jossain siinä loppuvaiheessa kisaa. Muutoin kyllä luultavasti meistä kaikki juoksi sen ne viimeiset askeleet vähintäänkin. Ja näin tullaan tänne maalisuoran viereen. Täällä tehdään muutamat mutkittelut. Perinteisesti toi maali on ollut tuossa, missä tämä bussipysäkki seisoo. Täällä tehdään tämmöinen mutkahommeli. Noin tiukkoja käännöksiä. Ja tästä on niin kuin yritetty ottaa kaikki mahdollinen irti tästä kyseisestä alueesta. Eli täällä on sitten tämmöistä labyrinttiä lähtösuoralle, eli loppusuorallekaan ei pääse tälleen kunnolla ilman, että tehdään pientä mutkaa. Ja sitten tässä vauhti kauhean kovaksi ja ensimmäiseen mutkaan sitten. Ja kiitos tästä crossikaudesta kaikille, jotka järjesti tai oli ylipäätään mukana hurraamassa. Ja kiitos myös kaikille, jotka jaksoivat tätä katsoa mun seikkailua tänne loppuun asti. Ja ensi vuonna jotain uutta, jotain vanhaa, tätä samaa. Miksi aina tätä samaa? Mut hei, loppulauseeksi sanoiksi jabba dabba, jugu dugu ja nähdään. Boom!